Joo. Ennen kuin alat vittuile. Mä yritän selittää, vaikka ei mene sul jakeluun. Töistä suoraan piti mennä kotiin. Mut eksyn. Kaikki ei kuule mene aina niin kuin pitäisi. Ei sitä pysty kellon mukaan elämään. Mä paljon kotona on, sille mitään voi. Nää hommat jonkun tehdä täytyy. Sä taidat tietää sen, on silloin vihainen, kun siihen löytyy selvä syy. Ja niin kuin tänäänkin, kun kotia siivosin ja näin, et sieltä ukko taas puuttui. Kun ei oo edes ruokaa, on oikeus ja kohtuus, et nainen siitä hiukan suuttuu. Hei, kävin vetää vaan yhden, tai siis piti. Ja palkan taisi vetää myös kurkusta alas. Ehkä se baari imuroi setelit kun roskat. Älä viitti niohottaa kaikkea kun sattuu. Ja eukkosit huutaa kun palosireeni ja uhkailee kotiarestilla. Ei saatana, ihan normaalia se on joskus käydä ulkona. Missä sitä ollaan oltu? Tähän asti kysyn vaan. Juomisen takia tähän on tultu. Vai heitätkö sä onnemme ojaan? Tiedät, etten pois sua häädä, kun nyhkytyksen kuulla saa. Kysy taas miksi, et voi käydä yhdet pari juomaan. Hei, älä nyt siihen rupe synnytää. Joo mä tiedän, sä oot kotona yksin. Mietit missä mä kavereitten kanssa friskaan. 2 tuntia seisoin baaritiskillä. Odotin et se mun tilattu pizza tuuli. Sotin pari kun odotin pizzaa. Semmoista se kuule välillä on. Ei se tarkoita et mä tein väärin. Koita ymmärtää nainen pizza syy. Siitä kai sit taas lähti ja sori kuule siitä. Missä sitä ollaan oltu? Tähän asti kysyn vaan. Juomisen takia tähän on tultu. Vai heitätkö sä onnemme ojaan? Tiedät etten pois sua häädä, kun nyhkytyksen kuulla saan. Kysy taas miksi, et voi käydä yhdet parin juomaan.